tästä jatkuu jälleen Turtles kakosen läpivelu. Eli Nessillä Turtles kakosta. Kuulkaa, kuulkaa. No. Marttanito. Ei mitään. Pystytään nyt piitemaan pelin toisemaan tätä hirveänä mitään keskittyä tässä. Hei! Sen takia, että sen tulee kukaan parun. Niin. Mä haluan käyttää tätä. Yeah! Oh yeah! Kuulkaa. Sitten hyppypotku aika ärsyttää, kun ne monesti tekee, niin, kun okay. Ne aluksi tulee. Jep. Tää on hyvä, mä katson tuolta kanssa. Niin. Mutta... Just et tuu. Just nää violetit tekee paljon tuolla. Sitä odottaa, että no niin, nyt ne tulee varmaan halailemaan, niin tekee pöh! Niin, jep. Mä laitan sääri. No niin, kusipä. Jep. Kamat. No, pompi. Joo, bro. Dynamitteja. Mä en tiedä, mikä biisi sulla oli päässä tossa, kun sä mutta päätin olla jatkamatta. Aika hyvä pointti, mitä siis. Aina turvautuu välillä tuohon hyppypotkuun. Ei, ei. Hetkinen, järkeä ottaa. Joo, eikä. Oha, pizza. Yeah. Oikohan taas joku kermavahto, sipuli. Kermavahto, sipuli, kebab. Se on normaali lauste. Niin on. Silleen wow, hei kebab. Joku... No sipulikin on kyllä aika, mutta... Joku kermavahto, sipuli, retiisi, banaani. Niin, jep. Pizza. Hyvän näköistä kummatkin. Äsken molemmat yritti mahdollisimman hauska keksiä tuolla vaiheessa. Se on toi pippuri kebab. Ei, en mä ainakaan. Pumerangeja. Kuule, kuule. Kuulkaa, kuulkaa. Juuri tällä. Se pitää oikeesti keskittyä. Ei mitään. Mitä nää on? Nää on näitä food clan tyyppejä. Mitä nää on suomeksi? Jalkasotilat. Onko ne niin? Ei vaan, eikö ne oo? Jalkasotilat. Eikö ne on niin? Mikä näitten nimi on? Hetkonen. Mä muistan aina vaan Savisotuun. Power Rangers. Mun mielestä nää, ne on englanniksi Foot Clan. Niin onkin, mutta... Suomeksi, onko ne jopa jalkasotuun? Sotty. On ne jalkasotuun. Varo kun ne on taulut. Kyllä. Se on just tommonen. I wonder what's going on. Yeah. I wonder. I wonder. Wonder. Huh. Where you should go there. Just gonna find my style. Välillä vaan jää kuuntelemaan tuota musiikkia. Niin onkin. Sillä ei yritä palaa kameraa ja se hauska koko ajan. Tällä tavalla pitää keskittää. Hei, tuleeko nyt jo bebop täällä? Se niin kohta laskeutuu tuota alas sillä lailla. Tyyhtyy! Eko. Mä oon hiljaa. Mä oon keskityt nyt. En muista. Joo, se tästä tuli. Tässä on kans se joku taktiikka. Joo, mutta kaataa vaan tänne. Se on meidän taktiikka. Moro. Jatketaan taas. Jatketaan saman verran. Vähemmänkin. Eikö niin olisiko tässä ollut tämä, että niinku pomppii menee? Ei, en oo ihan varma. Saisikohan sää hoidettua sitä? Yritetään. Mä oon kuitenkin pizzaa vai silloin. Jep. Ai, se niittas meikäläinenkin. Tää on pahaava! Se on. Oota. Nyt jätkän täytyy ottaa aika varovaisesti. Joo. Ei haluta ottaa uusiksi sitten. Koska se on... Mä kakkaan pari kertaa tuota ja ou! Joo. Damn! Uaa, vitsi kun tuo välillä tekee. Hyvä. Hakkaa sitä. Hakkaa. Me karku, sulla on enää yksi. Joo. Just kun oli lähdössä, niin... Sun pitää hoitaa homma. Tuota. Mitä painetat kaikki sun
Vastuun. Oh yeah, ja baby! Mä tapakin asshole. Blööööö. Oliko realistinen näköinen. Pitäis mun tapattaa itteni tahalle näihin, että jätkä pääsee missiin? Joo. Pitäisikö? Pitäis se varma. Alright. Noniin. Okay. Rape me. Kattomaan tänne sillä. Miten sä nyt teet? Miks sä nyt teet? Kato nyt sitä säännittävää elimetä. Miksi? Miksi? Nää on se kuole. Tää on tosi viihdyttävää, hei. Hyvä hakka. Aika paljon ottaa osumaan. Niin. Hieno. Game over. No niin, continue. Continue. Näikö? Mä oon messi teille. Mätkis. Kato, että en muuten leikata tämä. Jaa. Kato seuraavaa. Tuossa on sellainen hyvä aika. Leikata. No ehkä mulla. Ei, kyllä mun mielestä tää on vielä ns sopiva. Mutta joo, mä pitää taas näitä turpaan. Leivotaan niitä turpaan! Hoo! Mä pitää niitten sisuskalut ulos. Niin, ja niitä te maksat ja tunnetaan se niitten peräsuoleen ja sen jälkeen syö se peräs. Mä kyllä ajatellut syö sitä, mutta... Ei kun laitetaan se pizza päin. Niin, ai niin. Ei varmaan rakentaa sitä, mitä välillä tulee tuota vedestä. Muistaakseni ne vetää paljon osumaa. Vetää paljon osumaa. Just näin. Minkälainen puhetaito on välillä jotenkin niin hukassa. Tässä ei ole onneksi niin kuin jossakin arcade-peleissä, että kontinuan jälkeen nollautuu nuo pisteet tai tapot, mitä ne oikeastaan on. Niin. Nää vetää yhdellä iskulella. Mä oon ilmoista. Tää on paljon. Jotenkin mulla on jossain huonona koe, että ne vaan respawnaa. Ei kyllä ne tuli paljon, mä muistan. No niin. Taas katsotaan. No on alusta päivä tänne. On. Kahvi tippuu ja... Ei kyllä ne tuli yhdenkään niin. Let's go, man! Ja nyt tulee taas... Jaa. Sakissa tuli. Boot Clan! Jaa, eikö sanotaan näitä kehaariksi? Ok, kehaari. No niin, kehaari. Tämmönen vasarakehaari. Niin, vasarakehaari. Technotroll. Eikö se ollut se? Se silppuri ja kränki paikka. Kurka. Oikeesti Turtles on yksi parhaimpia sarjoja ikinä. Voisi sanoa, että... Niin. Jätkällä suosikki, mutta meikäläisenä kuitenkin krätkäkin on vielä se, josta ite tikkasin. Super Nintendolla on itse asiassa yks loistava prätkähiiri, semmonen prätkäpeli yllättäenkin. Tällainen loistava ajatteli, siinä on niinku näitä aseita ja tällä tavalla upgradeita. Aika yleinen tällainen periaate, mutta se on yllättävän hauska. Me joskus vedettiin mun pikkuveljen kanssa järjellä. Näitä tulee aika paljon. Hän oli muuten ärsyttäviä siinä sarjassa. Niin onkin. Meikäläinen ei väistä. No! No niin! Mä en kahtu. Ei mitään hätää. Ei kerkeä silmää paljon raapia. Maista nunchakaa. Tsukatsukatsukaa. Jäli. Voitaan menettämättä tuota yhtä uppia tässä kentässä. Joo, en mä mennä. Mun mielestä bossit tulee jopa helpommaksi tässä puolivälissä. Joo. Tänään alussa. Jaa! Jaa! Näin mä muistelisin. Näin. Seuraava se joku lentävä poppa. Eikä ollut. Se nakkelee muistaakseni just näitä ärsyttäviä kohjeita. Samalla saattaa ampua jotain laaseria tai jotain. Mitä lii ampuuka? Ei saa ne aina ampuu. Näinkö? Let's go, man! Onneksi tää on niinku Battle Toads, että me voidaan mätkiä toisen. Kyllä se on ääretty. Battle Toads. Se on just hyvä.
No niin, mutta siis se oli just loistava peli, mutta kun se Friendly vai. Eikö se just hyvä se Friendly? No, se, tekee sitten sen pelin. Se no. Paras. Tää on helppo. Joten älä mielellään menetä noita tuota eläimiä. Joo, yritetään. Kova hyppipotkulla vettä, eli sen samalla toppaa nuo koiratkin. Ei oo joo, astus tuli tossa. Jep. Tavallaan sun täytyy välttää, että sä hyppää just hyppipotkulla ton koiraa eteen tolla. Jettiin. Tuo joo tuo ääni tuo. Ding, ding. Mä tykkään tästä musiikista tuo. Oi jette, kun mä jään koko ajan sen, sori. Se on oikeastaan mätkeä näitä koiria, jotka voi sitä. Joo, että noin. Hyvä, oh. Just näin. Oh yeah. Kyllä. Piu! Hirviä. Mutta oikeastaan tää saattaa olla aika pitkä. Wow, ensin tää. Mutta eipä siinä, jatketaan jälleen seuraavassa osassa, koska se on nyt taas morjesta vaan ja palataan!